Tämä ei ole kyllä yhtään innostavaa hommaa tämä aitojen purkaminen, mutta ehkä se voi antaa jollekulle vähän tulevaisuuden toivoa, jos katsoo mitä kaikkea tähän omavaraisuuteen ja eläintenpitoon löytyy. Mä rupesin tässä mietiskelemään, kun mä en ole tehnyt tämän sillä tyylillä, että mä oon tehnyt niin kuin yhden lohkon kerrallaan. Olisi ollut fiksua tehdä sillä, että tekee ensin koko ympyrän ympäri ja sitten sitten siihen nämä lohkot, mutta siihen ei ollut siinä vaiheessa mahdollisuutta, mutta mä ajattelin, että mä voisin nyt. Tässä on nimittäin, tässä oli kesällä niin paljon tätä pusikkoa, että tähän ihan reunaan ei päässyt, mutta nyt mä pääsisin siihen. Joten mä jätänkin nämä reunat. Mä teen tähän reunoihin. Tämä muuttuukin aidan tekemiseksi eikä aidan purkamiseksi. Siirrän tän tänne reunaa ja laitan siihen toisen langan noista ylijäävistä langoista. Saadaan lisää laidunta. Tai jos naapuri aikoo tehdä tässä heinää, niin sitten nämä ei ole tiellä. Ei olla vielä puhuttu ensi kesästä mitään, että katsotaan mitä vuosi tuo tullessaan. Joten nyt vaan sitten purkamaan näitä lohkon aitoja. Tää on sinänsä helppoa, kun mä oon tehnyt vaan yhdellä langalla nämä aidat tänne. Että Ruusu ja Rusetti, mun isommat lehmät, pysyy hyvin yhdellä langalla, mutta Valo, joka on aika lyhytkasvunen pieni, niin se ei ole pysynyt kyllä. Että ensi kesänä sitten mietitään, mikä olisi parempi vaihtoehto tälle. Mä teen sillä lailla, että mä otan ensin tämän langan pois. Noin. Ja sit mä kierrän ja otan kepit, koska muuten mä joudun joka välissä laskemaan ne kepit maahan. Sitten täällä on tämmösiä, mihin on aitaa on kiristetty, niin tohon on vähän kierretty että siinä onkin sit miettimistä, että miten tää puretaan. Noin. Sitten noit olpat. Pitää hakea hanskat tuolta. On kottikärryt. Ja. Ensimmäinen kerätty. Sitten seuraavan kimppuun. Ja nyt tässä vaiheessa huomio, että tämähän on aika ylilannoittunut tämä kulkureitti tässä näin. Ja se on vähän kulunut tuosta noin. Niin ensi vuonna, jos mä laidunnan tässä ensi vuonna mun eläimiä, niin laitetaan tämä reitti kulkemaan jostain toista kautta. Eihän sen tarvitse tässä, mä vaan kesällä, kun mä tein nämä aidat, niin päätin, että tästä se voisi mennä. Mutta sehän voi mennä ihan mistä tahansa muualtakin. Vaikka tuolta reunasta. Mutta sen näkee sitten. Mä käyn seuraavan kimppuun. Saappaassa reikä.
Ei nää tällä käytöllä kyllä montaa vuotta kestä. No niin. Nyt näyttää tämmöseltä. Tuolta aloitettiin. Reuna on tuolla. Tuolla näkyy sitten. Tuolla on seuraava lanka. Nyt mä menen tolle puolelle. Koska mä epäilen, että tuolta mennään sitten siihen metsähakkuuseen, niin mä otan tuolta puolelta kans nyt, koska se on kiireellisempi puoli. Mutta vähän täytyy säästää voimia, kun kohta pitää mennä kantaa heinää ja luomaan lantaa ja semmoista, niin sen takia mä teen tämmösiä pieniä pyrähdyksiä vaan. Kun pitää muutakin jaksaa päivässä. Mä en oo sellainen urakka-ihminen. Mä en tykkää urakoista. Koska mä tiedän, että mä usein joudun tekemään näitä juttuja yksin, niin mun täytyy vaan tehdä pikkuhiljaa silleen omien voimavarojen mukaan. No niin. Irrotetaan tää lanka seuraavasta. Aina mitenpäin se on tuohon kiedottu ja sitten jatketaan seuraavaan kohtaan. Tuolta reunempaa se on tippunutkin se lanka, että ei ole kovin vaikeeta. No niin, nyt alkaa jo jopa vähän hämärtää. Ja siviiliuhrajakin tuli, eli mun kolmijalan tämän kamerapidikkeen yksi jalka tippui jonnekin tonne, mutta ehkä se vielä löytyy, mutta siis nyt on suurin osa kerätty, että tuolla on 3,5 tuommoista lohkoa vielä. Ja sitten täytyy vielä korjailla noita reuna-aitoja. Ja sitten tää kulkutie, tästä täytyy purkaa, mutta se nyt ei ole mikään iso homma. Ja nyt mä lähden tästä tän meluisan kolisevan rattaan kärryn kanssa menemään. Ulkona sataa ja täällä sisänä on mukavan valoisaa ja lämpöstä. Kissat on kasvanut noin paljon. Ihan hulluna. Se on jotenkin söpö, että noi aika usein syö just tossa järjestyksessä. Pienimmästä isoimpaa. Niin. Nyt on lehmät ollut puhtaampia, kun mä tuun tänne. Tota enempää ei tarvi laittaa koska tossa on heinää alla. Niin. Sille ei sit voi mitään, jos ne menee omaan kakkaansa, mutta toi on aika hyvä. Imeen sitä kosteutta ja se kosteushan on se, mikä likaa sitten. Mutta puhtaammalta näyttää. Eihän ne talviruokintakaudella koskaan ihan puhtaita voi olla, mutta vaikka ne olisi ulkonakin, niin niissä olisi sitten mutaa. Menkää sinne omaan koppiinne, niin mä tuun laittamaan oven kiinni. Sinne just. Tässä päivänä eläimet sotki täällä. Täällä ne oli päässyt tuonne ruokintapöydälle ja tänne joka puolelle tää oli jo jäänyt multa laittamatta toi ketju, niin oli avannut tästä. Ja nyt alkaa olla siivottu kaikki, mutta tulee mieleen se, kun mulla oli vuohia ja ne suurin osa pysy aitauksessa ja karsinassa ja joka paikassa, mutta aina oli niitä, jotka ei pysynyt ja ne meni aidan ali, aidan yli ja aidan välistä. Ja joskus hajotti aidan. Ja jos haluaa katsoa, meillä on semmoinen paavopukki ollut, joka
viime vuonna sitten pistettiin pois, niin Paavo Pukki kerran teki viimeisen tempauksensa. Ei, se oli aika pieni silloin vielä. Se oli semmoisen navettavihon, mihin mä olin kiinnittynyt, kirjoittanut kaikkea mahdollista. Niin kuin, mitä navetalla tapahtuu, että mä muistan. Muistan, kuka on poikinut ja kenellä on minkälainenkin kili ja mitä minäkin päivänä on annettu ruokaa ja paljonko paaleja on tuotu ja kaikkea semmoista. Niin se söi sen. Ei jäänyt kuin se kierre jäljelle. Että tämä lehmien karkailu on aika pientä siihen verrattuna. Tietysti ne saa ehkä pahempaa tuhoa aikaiseksi, mutta siis vuohethan ne pääsee siis tonne ylöskin. Et ne voi tehdä ihan mitä tahansa. Mutta ei kaikki voi. Et jotkut on semmoisia, että ne ei tuhoa mitään. Toiset tuhoaa kaiken. Kiitos sulle, kun katsoit tämän videon ja käy tykkäämässä. Ja jos et ole vielä käynyt tilaamassa mun kanavaa, niin teepä se. Mä toivottavasti pääsen tekemään lammastilalta videon tässä tulevaisuudessa, mutta katsotaan nyt, toteutuuko se. Kiitos, kun katsoit. Moi moi!